Jos teet kiinteähintaisen sähkösopimuksen, hinta määrittyy koko sopimuskaudelle sen hetkisen markkinatilanteen pohjalta. Jos taas solmit pörssisähkösopimuksen, sähkön hinta vaihtelee jatkuvasti, mutta vuoden aikana maksat lopulta vähemmän sähkön kulutuksesta. Pörssisähkösopimuksesta saat suurimmat säästöt ohjaamalla automaatiolla kulutusta edullisen sähkön tunneille. Anna kotiautomaation ohjata esimerkiksi sähköauton latausta sekä käyttöveden ja huonetilojen lämmitystä. Tutustu sähkön joustavaan kulutukseen ja kotiautomaatioon.